tätä katsoo nyt israelilainen Suomessa, niin me kotiin. Ja sitten oli tämä, mikä oli tuossa topikissa, kun oikeasti älkää vittu lähettäkö meille mitään uhkausviestejä, ne julkaistaan kaikki, ihan sama kuka sä oot, oot sitten joku jenginjohtaja tai poliisijohtaja tai presidentti, niin se on aina täällä lähetyksessä ja naama on aina, tiedät sä, kansikuvassa. Leveli on pyhä asia, siihen ei voi, sitä ei voi uhkaa. Niin se, mitä paskaa se Tapsa levittää, tätä Aholan Juhan video, mistä mikä perustuu näihin Henri Herrasen, sä tiedät tämän Henri Herrasen, monta kertaa mun pitää vittu tästä sanoa, niin levittää esimerkiksi lukee näitä Henri Herrasen näitä juttuja ja levityksiä ja kaiken näköistä paskaa. Se syytellistä, mitä siinä on, eihän siinä ole mikään muu pian totta kuin se, mitä mä oon 20-vuotiaa saanut, sitä pedofiilin takia sain sen kotirauhan häirinnän ja tässä nyt kuulette myös Podin puolustuspuheet näistä jutuista, mitä niissä videoissa syyttää, mutta eniten mä haluan vaan, että kuulette tässä nyt meidän siihen asti, kunnes se uhkailee mua ja slimmilliäkin. Mitä? Mä en ymmärrä, miksi mut on tähän otettu. Mulla ei ole tai mitään tekemistä eikä tähän. Mulla, niin kuin Tapsa on täällä, koska katsojat on äänestänyt niin. Tätä mä ymmärrän, miksi ottaa sen ja Tapsan biffiin meidät tähän niin mukaan yhdessä. Ei tässä ole mitään ideaa. Mulla ei mitään osaa ja arpaa tässä. Niin totta, ja tuossa katoin tuossa videolla, että klippejä pyörii joka puolella, niin siellä on tää mun eräs moderaattori, joka ei ole missään julkisuudessa netissä, niin tämä eräs täältä Janne Viitalan kanavalta, tämä kusipääkanava, mikä nyt tekee tätä maalitusta, haukkuu kaikkia, kuten tiedät, tämä Sirkka Seikoska, niin siellä... Mä en edes vieläkään tiedä, kuka helvetti se Seikoska on. Siellä ja monella muulla kanavalla, on Vesa Mustonen on sitten tämmöinen Joensuunnan taksisuhari. No niin, nyt voitte käydä nämä väitteet tarkastamassa. Niin hänhän on sitten niin kuin levittänyt yksityisestä profiilista tuolta Facebookista esimerkiksi tämän Tean nimiä ja valokuvia ja kaikkia, kaiken näköisiä juttuja. Mitä, mä en edes taju, mitä tämä tarkoittaa, niin kuin mistä tämä puhuu. En mäkään tiedä, mä en tiedä tuosta kenestä oikein. Ja tämä Aholahan levittää nyt niitä sitten tuolla, tehnyt tällä videolla kaiken näköistä. Ja Tapsa jakaa näitä. Tapsa joutuu kohta nimittäin, mä en tiedä, Tea on vissiin nyt tehnyt rikosilmoituksen, niin mä sanoin sille, että laita Tommi Finnillä siihen kanssa siihen rikosilmoitukseen, että hän jakaa tuolla hullun lailla tätä Aholan videoa, niinku, että mikä tämä oli tämä Levelin niinku tarkoitus. Mä kysyn vaan sitä, että jos tämä Tapsa meinaa niinku levittää tätä Aholan Juhan paskaa, niin mä silloin, Junnu, mä haukun sut, mä haukun Slimmin, mä haukun Tommin, mä vedän teidät ihan totaalisesti sitten niinku maalitan. Et jos näin tulee tapahtumaan, että sä annat tämän vitun apinan näyttää näitä videoita tuolla, että mikä on tämä tarkoitus tässä, niin voi vittu mä sanon, koska se jakaa nyt sitä täällä Instagramissa jo, ja sitä on jotkut muutkin jakanut, ja Ylilaudoilla ja muullakin. Tämä saatana sama luuppi jatkuu, mitä Juha Luuri teki silloin kauan aikaa. Tämä on samoin mun videoita, liimaa, leikkaa, mitä kaikkea. Kyllä mä tiedän, mitä mä olen vittu sanonut ja tehnyt internetissä V-lokessani. Niin on, mä ymmärrän kyllä sen podin silleen, että tiedätkö, sulla on eri päivän eri fiilis, ja kun sä teet V-logia, kun sä on tehnyt, tiedätkö, jotain tuhansia tunteista materiaalia, niin kyllä sä löydät sieltä kaikkea sellaisia kohtia, missä sä voit olla eri mieltä tai puhua jotenkin huonosti tai... Tiedätkö, jos sä tekisit näistä meidänkin videoista. Mm. Niin se pitää niinku ymmärtää tässä. Mutta toi on niin törkeätä mustavaa maalaamista meikäläisen kimpussa ollaan niinku joka suunnasta. Ja mä en olisi ikinä voinut uskoa, että Tommi Finnillä on näin vitun idiootti. Sehän on ollut kaapissa koko aika. Jos et sä ole sitä vittu huomannut näistä pandemia-hommista muusta. Et vittu, jos minä olisin sinä, niin mä olisin heittänyt sen vittuun sieltä jo. Mikä on se vittu, mikä... Motiivi sitä runkkaria on pitää siellä. Mä kysyn vaan, saatana. Ja sanon vielä sen, että tämä Aholan Juha... No niin, se riittää. Mutta tollasta sai viestiä. Se on paljon vihaa sen sisällä. Miksi se kohdistaa meihin? Mä en ymmärrä sitä. Jos sulla on Tapsa joku ongelma, okei, mutta mitä sä tulet meille? Miten mä...
Tuolla on autettu autoin sen BKK-puolueeseen niin, ja pääsi politiikkaan ehdolle. Ei mulla ole mitään pahaa. Olin aina ystävällinen sitä kohtaa. Mulla ei silti, se voi vihata mua, mutta mulla on vaan pelkää rakkautta. Ei mulla mitään, ei mulla ole vihaa heittää takas podille tai mitään. Olisi podi omanlainen henkilö ja niin poispäin. Jos sä haluat vihata mua, niin voit vihata. Ja ei haittaa vaikka uhkailet, en mä ota sitä niin vakavasti.